vizuri, unataka kuwa goalkeeper? Yes. F plus 5. 13. Moment, nicht holst du nicht die Mom. Nicht gut, der hast dich. 5. 13. Ehkä mun elämä Aspergerin kanssa on se verrattuna johonkin muun, kellä ei ole sitä, niin ADD tekee sen, että mun niinku mieli on vilkas. Saatat tehty vastuusta. Uudumis tsiitatti. Hini saatat kuutiel. Mein Ziel ist 2023 die Webspiele mitmachen. Solo hakichiti. Teacher. Mbona watu wamejaa? You can imagine watu wajae hapo kwa sababu yako tu wanataka tu kukuchia wewe. Si inaweza kuwa si ni mzuri. Herzlich willkommen zu meinem YouTube Kanal. Heute ist das Thema Inklusion. Mä väittäisin, että jos joku kuvaa meitä, tiedätkö? Joo. Niin se ei välttämättä huomaa, että me ollaan niinku Special Olympics, tiedätkö, tiimi. Wir haben gleiche Rechte von Menschen ohne Behinderung und mit Behinderung. What would you choose? A gold medal or a husband? A gold medal. A husband will come later.